sanasta Kouvola tulee mieleen erikoinen paikka Suomessa, jossa tuli asuttua 15 vuotta sitten vielä. Me on siellä 6 vuotta elämästäni viettänyt ja ne on ollut oikein tapahtumarikkaita vuosia. Repovesi saattaa olla tuttu nimi. Olen silittänyt pikkupoikana käärmettä tuolla Tykkimään eläinosastolla. Kummitusjuna tulee mieleen ehdottomasti. Muun muassa eräänkin Böyh-yhtyeen musiikkivideo on kuvattu Tykkimään kummitusjunassa. Sitten tietenkin Kouvolan lakritsi, erittäin hyvää nimittäin punaviinin kanssa. Ihan pikku nassikkana me on Lemillä pojankoltiaisen juoksennellut katellen, kun isoveljet kuvasi siellä elokuvia. Ja meillä oli kaitafilmauskamera kotona ja kaikki niin kuin elokuvaleikkausvehkeet. Ja sitten meillä jäi semmoinen unelma päähän, että me joskus tekisin elävää kuvaa. Me tekisin ehkä elokuvausta. Ja kun sitten tutustuin lukioikäisenä asiaan, että missä Suomessa voisi opiskella. Medianomi-opiskelu onnistui tässä niin kuin ihan lähikaupungissa, eli Kouvolassa, ja tuli sitten haettua tänne ja päästyä tänne. Eli sitten vuosituhannen vaihteessa tulin opiskelemaan KYAMKI, eli Kymenlaakson ammattikorkeakouluun, medianomiksi. Toisin sanoen ollut niin kuin 20-vuotiaasta heti sitä alusta, niin kaikista kriittiset vuodet, milloin se oma tämmöinen niin kuin taiteellinen identiteetti sitten syntyi ja vahvistui, niin Kouvolassa. Jo silloin niin kuin tuntui, että tapaa tosi paljon ihmisiä, jotka tulee monesta paikkaa, ja tämä on semmoinen niin kuin kipinäpiste, mistä sitten roihahtaa joku tämmöinen uusi idea. Ja niin olihan se nyt iso muutos tietenkin äidin helmoista tulla sitten omilleen ja aloittaa niin kuin pikku opiskelijabokseista elämää ja rakentaa ja näin, mutta se oli varmaan vahvin muutos siinä, että se ystäväpiiri ja se tuttava piiri, se muuttui niin vahvasti, että oikeastaan kaikki, joka arkinen hetki ja kontakti liittyy sitten jollain tapaa tämmöiseen niin kuin tosi kirjavaa joukkoon sitten eri kulttuurialojen, taidealojen niin kuin tekijöitä. Tietenkin se vaikutti pukeutumiseen ja se vaikutti sitten niin kuin puhetyyliin ja niin kuin kiinnostuksen kohteisiin, ja se vahvisti myös jotain semmoisia piirteitä, mitkä aikaisemmin oli ollut vähän hämärästi olemassa. Mutta nyt oikeasti tässä oli niinku samalla tavalla ajattelevia ihmisiä ympärillä ja pystyttiin heittämään mitä villempiä ideoita ja niitä toteutettiin sitten. Oikeastaan siitä tuli melkein pakko, että mitä villimpi idea sinulla oli ja mitä niinku uskaliaammin siihen menit semmoista niinku häpeää kohti ja niinku päätit, että nyt siellä teet tämmöisen homman ja näin, niin se oli suotavaa. Et muutkin oli sellainen, että vau, totta kai me rakennetaan UFO. Se oli hyväksymisen aikaa. Ja se kasvatti sitten itsetuntoa myös siinä, että todennäköisesti jotkut asiat, mistä itse dikkailee, liittyy se sarjakuviin tai elokuviin tai musiikkiin tai esiintymiseen, niin se on ihan ok jotenkin muidenkin mielestä. Antti Hyyrynen oli 12-vuotias vai 13-vuotias, kun hän sai kirjoitettua lyijykynällä viimeisen sanan hänen ensimmäiseen romaaniin nimeltä Taikamiekan taistelu. Ja sitten kun tajusi, että tämä kirja on nyt niin kuin tehty, että mä oon kirjoittanut oman kirjan lyijykynällä, fantasiaseikkailun, muurahaisia ja sen sellaista, niin me tajusin, että tämä on jotain, mitä me haluan oikeasti tehdä. Että tämä on niin siistiä. Ja siinä mielessä me en haluaisi antaa sen pikkupojan pettyä sellainen, että minulla on mahdollisuus tehdä niin kuin ihan oikea kirja oikeiden ihmisten ja kustantamoiden kanssa. Minun on pakko tehdä parhaani nyt. Eli se paine tulee lähinnä sisältä. Tämä tulevat kirja, mitä minä nyt työstän paraikaa, niin itse asiassa minä olen tehnyt sen pohjatyötä vuodesta 2009 ehkä. Tämä tarkoittaa sitä, että minä olen aikoinaan aloittanut jonkun semmoisen fiktiivisen maailman rakentamisen ja käsikirjoittamisen, en välttämättä kirjamuotoa, ehkä johonkin toiseen formaattiin, mutta se on ollut niin pitkällä ja niin lähellä ja niin maukas, ja edelleen niin käyttökelpoinen, että se vaikuttaa ajattomalle, ja me haluaisin tehdä sen sitten oikeasti kirjan muotoa. Haluan valikoida seuraavan kirjan työstöpaikaksi ja tämmöiseksi tapahtumapaikaksi, niin kuin nimenomaan tämän kaupungin sen takia, että ne vuodet, mitä minä täällä vietin, ne väritti hienon kuvan tämmöisestä paikasta, mikä on jonkinlainen hermokeskus, se on jonkinlainen semmoinen risteyspiste niin monelle asialle, että Kouvolasta saa ammennettua tosi paljon ideoita ja hahmoja. Kouvolassa on paljon värejä.
Kouvolassa on paljon liikettä, täällä on paljon vaihtuvuutta, täällä on jotain semmoista, mihin on helppo sijoittaa. Se historia on niin kirjava myöskin, että tänne on helppo sijoittaa kaikkia tapahtumia, ja sen aion tehdäkin itse asiassa, kun tämä seuraava kirja nyt sitten työn alle tulee. Mä kokisin, että jos kuka tahansa tekee jotain taidesisältöä tietystä paikkakunnasta ja tietystä paikasta, niin sehän on vaan niinku ylpeyden aihe. Mikä se tulokulma tahansa onkin, niin se on vaan niinku hienoa, että käytetään hyväksi jotain mahdollisuuksia vaikka niinku suomalaisten pikkupaikkakuntien tai suomalaisten niinku vähemmän ehkä valtamediassa tai valtaviihteessä nähtyjen niinku paikkojen äärellä tai hahmojen äärellä. Se on aina vaan hieno asia. Ja kyllähän niinku mikä ei parempaa kuin olla ylpeä siitä, että missä on ja minne jättää kädenjälkensä. Tai mitä ikinä tekee, kasvattaa perhettä tai rupeaa yrittäjäksi tai kotipaikkakuntaylpeys on mielestäni hirveän tärkeä asia ja se näkyy niin kuin hyvinvointina siinä ympäristössäkin. Jos siellä vaan kierrät paikasta paikkaa ja jotenkin suu mutrulla meet, että tämäkin tämmöinen tuppukylä, niin eihän se nyt niin kuin, eihän sieltä tule mitään. Toisin kuin se, että jos siellä pystyt jollain tapaa löytämään, sulla on mahdollisuus asettua johonkin semmoiseen paikkaan, missä sinun on oikeasti hyvä olla, niin se kyllä näkyy sitten sinusta uloskin päin. Ja siellä puhut kunnioittavasti siitä, missä sinä olet ja mitkä sinun kokemukset on. Kouvolan ansiosta minulla on pitkäikäinen yritys minun elämässä. Medialogsen kautta minä olen saanut toteuttaa hyvin vapaasti minun omia jo lapsuuden ajan intohimoja ja fantasioita niin kuin elävän kuvan tekemisestä. Upeita, rakkaita ystävyyssuhteita ja sitten oikeastaan semmoisen niin kuin semmoisen hyvin 2000-luvun taitteeseen siitä eteenpäin jotenkin vauhtiin kiihdyttäneen tämmöisen niin kuin osaamisen. Siihen liittyy vanhaa niin kuin taideosaamista, mutta sitten myös uutta. Paljon. Jollain tapaa tuntuu, että nyt vasta alkaa raapia semmoista pintaa. Tai tavallaan, että niin kuin varpaat kuopii semmoista maaperää, että mistä vaan haluatta tukevamman asennon, että pääsee ponnistamaan vielä eteenpäin. Ja tähän liittyy tosi moni asia. Tämä liittyy ihan hirveästi sattumaan ja onneen siitä, että minkälaisia mahdollisuuksia saa. Ja mihin päin uskaltaa sitten niin kuin lähteä katsomaan. Mutta niin kun puhutaan jostain projekteista, niin kaikki lähtee käsikirjoituksesta. Kaikki lähtee siitä, että minkälainen sinun pohjateksti on. Sen päälle sinä saat kerrytettyä kakkua, sinä saat kerrytettyä siihen rakennetta niin paljon kuin haluat tekijöitä näitä. Mutta jos se pohjatyö, lähtökohta, se valettu betonialusta on vahva, niin sitten sinun on tosi hyvä hypätä sieltä aikanaan minne suuntaan vaan. Sitten ei pelota.